Ei, mitä mä nyt lähen menee? Mä kyllä tykkään olla oikealla niin paljon enemmän kuin vasemmalla. Missä oot estänyt mun tässä näpissä? No varmaan kun oot ahistellut mua. Okei, puolustus. Suomeen täytyy saada Naton pysyvä tukikohta. Samaa mieltä. Chatti, jos me nyt ollaan Natossa, niin totta kai me halutaan tukikohtaa. Ollaanko me nyt vittu omaksi iloksia vai? Ahvenanmaan Mitä vittu tos lukee? Demilitarisonnista pitää... Mä en tiedä, chatti, mitä toi tarkoittaa. Demilitarisonni. Chatti, mikä on demilitarisonni? Mikä... Ei toi oo, chatti, mulla ei ole lukihäiriö. Toi ei oo vaan sana. Demilitarisonni. Toi ei oo vaan sana. Se tarkoittaa sitä, että Ahvenanmaalla ei saa olla armeijaa. Samaa mieltä, chatti. Meidän pitää pystyä paskoon Ahvenanmaa, milloin me halutaan. Suomen täytyy irtautua ja jalkaväkimiinat kieltäisivät... Jalkaväkimiinat kieltävästä ottavan sopimuksesta... En kommentoi. Suomeen pitää sijoittaa mahdollisimman paljon Yhdysvaltain joukkoja aseistusta. Baset! Tuokaa hornetteja, tuokaa rynkkyjä! Lähetään hokemaan öljyä! Chatti, missä on öljyä? Lähetään hokemaan öljyä! Sehän on Suomelle täydellinen ratkaisu. Me hyökätään johonkin köyhään kehitysmaahan, missä on öljyä tai jotain muuta arvotavaraa. Ja me vaan finessataan ne. Sellainen Suomi saadaan uuteen nousuun. Puolustus. Yleisen asevelvollisuuden pitäisi koskea muitakin kuin miehiä. Samaa mieltä chatti naiset armeijan kanssa. Chatti, mä joudun olen vittu armeijassa ja mun vastakkaissukupuolen ei tarvi käydä. Se on niin epäreilu. Venäjä on Suomelle sotilaallinen uhka. No joo, Putin on ollut vähän vihasena viime aikoina. Pidän Ukrainan sodan laajentumista todennäköisenä. No mihin se laajenee siitä? Mä tiedän. Ei kommentoi. Suomi voi alkaa rakentaa suhteita Venäjään uudelleen vasta sitten, kun Vladimir Putin poistuu vallasta. Eri mieltä, Putin on ihan G. Sätti, Putin on G, silloin vaan joku vaihennyt. Eikin Putin on aina ennen ollut vitun chilli, mutta nyt silloin jotain biifi Ukrainan kanssa, mut... Silleen sit kun Putinin toi keski-iän kriisi on ohitte, niin se on taas ihan jees. Donald Trumpin valinta presidentiksi heikentäisi Euroopan ja Suomen turvallisuutta. Täysin eri mieltä. Chatti, Donald Trump presidentiksi, sen mä sano. Voisi tulla Suomenkin pressaksi suoraan. Suomen pitää pyrkiä vähentämään taloudellista riippuvuutta Kiinasta. Chatti, tarkoittaa sitä, että ei saa enää tilaa pandamaista vai? Täysin eri mieltä. Valtaa pitäisi siirtää presidentiltä pääministerille. Eikö Sanna Marin ole pääministeri? Joo, täysin eri mieltä. Presidentin täytyy voida jatkossakin armahtaa rikoksessa tuomittoja. Chatti, voiko presidentti armahtaa? Hetkinen. Chatti, mulla on gameplääni. Jos presidentti pystyy armahtaa rikollisia... Chatti, jos Kersa vielä joutuu vankilaan... Te tiedätte, kenet teidän pitää äänestää presidentiksi. Jos Kersa joutuu vankilaan, te tiedätte, kenet pitää äänestää presidentiksi. Presidentti voi puuttua välillä myös sisäpolitiikkaan, esimerkiksi herättelevään presidentin pitää päättää uuden vuoden puhe kriittiseen sanomaan. No pitää...
Ei se ole mitään väliä, mitä se jappaa, bro. Ihmisoikeudet eivät kuulu terroristeille. Chatti, kuuluuks terroristit kyllä välillä on based? Ei nyt yleisesti, mut välillä. Täysin eri mieltä. Sun presidentin nimi on Studeson Leva. Liikenteen pysäyttäminen on hyväksyttävä teko ilmaston... Liikenteen pysäyttäminen on hyväksyttävä teko ilmastonmuutoksen... Se on, chatti, eiks tää tarkoita niitä vitun duutsoneita, jotka menee makaan vaan johonkin asfaltille? Mieti mitä sanoo, sulta lähtee kohta sponssit kävelleen. Chatti, onks mulla sponsseja? Tätä ei mulla sponsseja, mikä lähtee kävelemään. Mä oon ollut brändriski vitu vuosia jo. Chatti, mitä pahaa mä muka oon sanonut? Chatti, se, että mä sanon, että terroristeille pitäisi olla ihmisoikeudet kanssa. Niin miten se on, chatti, mähän kirjaimellisesti vaan on woke. Miten saantiin digileen saudeus pois, kun tulee striimiä ja eri kohtaa, kun kuva pyö... Siis mä en tiedä, mullakin oli sellainen, mulla oli ihan pieni diilei siinä. Ja mä olin vaan sellainen, no en jaksa säätä, että ei se varmaan haittaa. Se diilei oli niin pieni, mulla on nytkin varmaan diilei, musta tuntuu, se on ihan pieni. Mä en tiedä, koita katsoa joku tutoriaali, jos olisi apua. Eutanasia pitää laillistaa osaksi suomalaista terve... Sä tiiäks eutanasia on se, että saa tappaa? Eiks eutanasia ole se, että jos joku, on se, joku mummo on sellainen, voi mua kun mä oon niin vanha ja kipunen. Ja sitten lääkäri on vaan sellainen, että no haluatko ysimillisestä. Eiks toi tarkoita sitä? Avustettu itsemurha. Sä te pitäis mun mielestä olla laillista. Varjoki, siis niin miettikää nyt oikeesti, kun sä oot joku Duutsonin mummo. Sulla on joku jalat ihan paskana, sä oot vanha kuin saapas jossain sairaalassa ja sulla ei oo enää ketään kavereita edes tyyliin hengissä, kun sä oot niin vanha. Kyllä sellaiset saa lähteä menee, jos haluaa. Katujengit ovat merkki siitä, että Suomi on epäonnistunut maahanmuuttopolitiikasta. Samaa mieltä. Turkistarhaus pitäisi kieltää. Turkistarha. Oh, niin onko se sellainen, että kasvattaa eläimiä ja tekee niistä hienoja vaatteita? No en mä tiedä silleen... Kyllä nyt no ei mua se sellainen liikuta hirveästi. Mutta en mä kyllä käytä turkkeja, ihan sama. Syön kesällä mieluummin grillimakkaran kuin sojanakin! Chatti... Samaa vielä... Minun presidenttini! Alexander Stubb, kokoomus. Chatti, eiks kokoomus on rikkaiden baset? Kiitos chatti, kiitos Stubbi. Kiitos Alexanderi. Ai niin, mikä päivä mun pitää mennä äänestään, chatti? Mikä päivä mun pitää mennä äänestään Stubbiin? Numero 8, äänestäkää. Chatti, kattokaa muuten vielä, mun on pakko näyttää teille yks hauska, minkä mä näin. Pekalle pieni jäynä sillä välin, kun hän on... Tehdäänpäs Pekalle pieni jäynä sillä välin, kun hän on ulkona. Sain Natolta tämmösen testierän, niin täytyy vähän kokeilla, miten toimii. Mun presidentti chatti. On kyllä aina virkistävää käydä yö hiihtämässä pitkän kampanjointipäivän jälkeen ja kotiin tänne idylliseen Kulosaareen. Mitä ihmettä täällä on tapahtunut? Mitä ihmettä täällä on tapahtunut? Välillä ydinase on myös rauhantae.